Tuu tutustumaan Suomen vanhimpaan huopatehtaaseen ja siihen, mitä ihmettä me täällä oikein tehdään. Hommahan alkaa tämmöisen villasekoituksen karstaamisella. Se voi tehdä näin, tai sit, niin kuin me täällä tehdään, niin tällaisella vähän isommalla koneella. Karstakoneen käsittelyn jälkeen villasta tulee tällaista yhtenäistä pehmeitä mattoa. Villalevyjä asetellaan päällekkäin. Tässä höyrypöydällä villa ensin höyrytetään kuumaksi ja kosteaksi. Höyrytetty kohta siirtyy eteenpäin, jossa sitä painetaan ja hierotaan niin, että sen jälkeen lopputulos on valmis huopalevy. Valmista huopalevystä leikataan aihioita, jotka ommellaan tossun muotoon. Ja näähän on tässä vaiheessa aika paljon isompia kuin mitä lopullinen tuote tulee olemaan. Seuraavana on vuorossa tulevan huopatossun värjäys. Väijätyt tossut siirtyy vanutuskoneen käsittelyyn. Siellä ne vanuu, eli tiivistyy pikkuhiljaa lopulliseen muotoonsa. Huopatossut oiotaan ja seuraavana kaikille pitäisi löytää kaveri eli pari. Lestauksessa tossu saa lopullisen muotonsa niin, että märän tossun sisälle laitetaan tällainen muokki. Kun tossuista on lingattu enin vesi pois, ne laitetaan tällaiseen kuivauskaappiin. Viimeisessä vaiheessa tossut saa pohjansa ja ne viimeistellään esimerkiksi varrensuun leikkauksen osalta. Sitten valmis tuote onkin tässä. Ei muuta kuin laput kylkeen laatikkoon ja maailmalle.